Paskareissu 3 lähtee NYT ja nyt. Nyt ollaan Luvialla. Mä tarkoitus päätyä Luvialle. Se on nyt Paskareissu 3, eli 5.7.2008. Nyt tulee meidän paskin reissu ikinä. Me lähdetään tästä nyt ensimmäiseksi kohti Helsinkiä. Tästä kun ollaan siellä, niin kerrotaan matkasta lisää. Kiitos. Mä ajattelin, että on hankkinut. Mä olisin niin lyhyenä auto. Roikkukaa mukana. Jos te roiku, niin... Tyynejä. Niin väliä. Alfmailla on selkää. Oi, ai, ai, niin kuin kuvasta näkyy, niin se sama kööri kuin PR1-selläkin. Ai, ai, tästä lähtee. Ai, se rekka! Onko se? Kauhea flipautus heti alkuun. Tuu mitä pidät haakasta. Mitä sä hakkeli teet? Tuli sun vakavia. En sit siellä käynyt tiedon samassa kaiteella. Se on hienoa, että sä henkselin päällä. Eikö se ei ole hyöntä? Yläne. Mitä sä harkitset? Mitä? Käveli jo muutamaa vesaverrulla. Jaha, missä me ollaan? Me ollaan ihan samat lehtoskaan. Depoeli on vihas. Vähän paperiin piti mua ajaa, niin loiski. En mä tiedä, tuleeko sieltä? Sieltä niin tää tulee. Myyty hyvää huumoria tää. Kautta viihdettä. Ei tuu, muukka piarru saa täällä. Niko kiittää depoöljyä. Tätä mä meinasin Luvia autona rottapurilaisena. Tuu maha velloo siihen tahtiin. Kauhea tuntuu, että kauhea paskaa. Ja sit kun menee, niin sit tulee se kerras, kun jarru soo siihen. Lähetän sulle supa suukon. Huolen sulle morapuukon. Kierron hipiäsi kuilta salaa. Muistutan etäisesti lahtakaloa. Onks täällä? Rekisteriote asia. Joo. Siinä. Luvialta. Hauskaa pitämään vain. Jees, ei mitään. Hauskaa matkaa. Jees, kiitoksia. Tässä kävi nyt vähän samalla tavalla kuin paskareissu ykkösellä. Eka päivä ja poliisit pysäyttää. Ihme, kun ne otti kaikki tiedokkaat, että onko jotain hakuita tai jotain varmaan. Meikä, onko ne näki mun viikset. Lapset ja vanhukset. Mistä on ajetaan sisään? Tuo peästä vaan. Ekkära! Ekkäralane! On siinä meille! Pääsemme ympäri täältä tästä. No joo, ekkära! Duppää! Joo, ekkära! Ei, itseasiassa me ei olla menossa Lontooseen eikä Ruotsiin. Me ollaan saavuttu ne Helsinkiin, minne me pitikin tulla. Me otetaan ostamaan Ekkerlaini. Tilaa. En mä halua tilaa. Mulla on jo yksi semmonen. Mä ajattelin, että saadaan joku place. Suunnataan kohti Tallinna Eeste. Mä ihan haasaan. Eesti Tallinna. Mistä kuuluu? Tallinna. Eesti. Siinä on 60 minuuttia.
Nukutaan 6 minuuttia sillä. Toi vois myös kedeä. Näiks? Niin näin. Niin näin. Sulla on ilmatukin. Niin saa 60 minuuttia. Miks näin voi olla enemmän? No vai vittu. Nukutaan 60 minuuttia kerralla. Saatana kerralla. Vahti vitu vuoro. Mä annan, että mulla ei ainakaan yhtään vitu vuoroa. Okei, takas tulla paljon. Jaha. En mä tiedä, mutta mä kysyn jonnekin hetkessä aika. Mä en tiedä kyllä kans, mut mä käyn. Mäkään tiedä, mut mä menen kyllä kuvaamaan. Ei, kerran. Missäs vittu saatana on se röökiaski? Jätkän saaren laituri. Tätä etit. Oliks tuo jotain pitempi aikaisia parkkeja? Ei tää kuitenkaan ilmaisi ikinä oo tämmöisiä paikkoja. Mä en taas vittu rukkuun voi. Mä ihmettelin millään tuo ajattelin 60 minuutiksi tuohon. Katos on persereiden vieressä tulitikku äsken. No ei, se on persereijäs. Tuolla oli tulitikku äsken, mä ainakin näin jossain vaiheessa jossain tuolla. Niin, hän on idiotti Enno. Niinpä vissiin. Euroopan Union, tää on tämmönen uudempi passa. Millä se? Siit saa kauheat rahat tuolla. Tää on tämmönen naurettavan näköinen passa. Kuuliks sä? Ehkä erää. Kerää. Tämä on muuten meidän yhteinen peitto, ettei ole tappeleihin. Onko se vielä yhteinen peitto? Totta kai kun romanttista on. Se on ihan täydellistä. Pistä patio vielä tähän sillä. No niin, että se on yhteinen patio. Mä otan varmaan kengät pois jäädä, että mä otan sänkyä sen kanssa. Vois ajaa koko yö tuolla. Joo, aja vaan, mä nukun täällä takana. Ai luku kans. Siitä esetään se suoraan tuossa vauhdista sisään. Mä vauhdista sisään. Heitetään vauhdista sisään. Jes. Kuulostaa ihan vitu hyvältä. Housut alas ja vauhdista sisällä. Paljon meillä nukkumisaikaa? Se tarvii alkaa tinaamaan ja arvot ottaa kauhea känni heti sillä lailla. Nyt ennenköhän nukut vai? Joo nyt, just mä jo kaikki sun juomas kyllä nukutin, sit mä rupean hakkaamaan ja laamaan. Kyllä niin saatana ensimmäinen päivä, oh pulkas onkaan. Oi luoja persikka. Tai vittu kun on ajanut nukkumaan. Köykkä erotista. Oi vittu. Ai ai. Mä taas saatana vuoden vielä, mä otan tähän lusikkaan. Ensimmäinen päivä alkaa olla paskaa reissua niinku pulkassa. Pitäisköhän silti päivä, joka ottaa hyvä. Niin, niinku kuvasta tää kyllä käydään nukkumaan. Mikä vittu se, oho. No niin just, eikö ei henkseli ei ollut. Eikö ei paskaks. Pisti paskaks. Ja ensimmäinen päivä ensimmäiset henkselit, voi vittu kyllä sulla on rahaa. Oikin. No mut ihan kun tätä näitä ei saa takaa. Eikö sen sai korjattua. Ei kun näin. Ikunen viha. Toinen ostaa kauhean rahaa. Kauhean rahaa lonttaa henkkeliä. Vitu akkeli. Mä oon kotiin saatana. Oi hiljaa nyt. Ihan kai vittu väsynä. Mä oon vähän lisää liittyy tänne. Tää on ihan hiosta mulla kyllä. Ei oo joo, ei laitoo, eipä. Se on pieni hitikeeni tässä. Saatana ei tarvi mitään vitu alkuverryttelyä, nyt mä oon täytyy vielä alkaa. Mun saatana... Mennään tuon fucking pottiin. Noniin, nyt on toinen päivä sitä paskaa reissua, niin kuin tuli tos varmaan sanottu. Onko se tuo SM Norlandia? Oh. Niin me ollaan nyt Helsingissä ja me ollaan nyt menossa. Ehkä rää. Laivalle. Kiinteisi mitä. Laivalle, lautalle, että päästäis tonne Tallinnaan. Lähden lautalle joo. Eesti. Hei. Luvarra. No Jacqueline, nyt skarppin. Mitäs mä sano? Ehkä rää! Sä oot okei vaan voi. Kyllä mä hoidan. Kyllä mä hoidan. Älä hoidin, sä et tiedä mistä sä puhut. Samenta. Terve! Mä olen siinä tämmönen kuitti. Joo. Kyllä. Joo. Elikkä tossa menomatkalle ja keltalalla kiitos. Kiitos. Morjesta pöydällä. Tiettiks yhtään joku ruuva? Mä heitän suoraan lasiin meinaan. Kato top. Siinä soleva. Keskimmäinen kanssa. Selvä. Tämä on puhunut edelleenkin.
Mä oon tehnyt jotain. Joku buunaa ikkuna. Mä sitten Jurka. Se on se mitä ei tee vai? Kyllä. Vittu vihdoin ja vihdoin. No ei siinä kauan mekset. No niin. Aha. Kaikki mä tänne varmaan enää ikinä niitä asioita. Jumalauta. Jäspää! Kyllä mennään kaljaa juomaan. Jäspää! Säkä meillä, huhhuh. Meillä on vaivattelee, vittu vaan hissi, ei. Mä en juoksi noin portaan. Juoksin täysin. Onneksi olitte siinä. Mä just kävelin tästä välistä. Kävin tossa autolla, katsoin, ei ketään. Mä olin näin, että jaaha. Huhhuh. Alku jännittää. Valitettavasti aika hyvä hetki ja hukkuu. No mut tiesko, uusi jätä ei puhe ajoja, eikä paikkoja, eikä perkele rajojakaan. Meillä on painaa. Kato, kutosessa oli se vessa. Sitä ei ollut vitosessa lainkaan. Sitten kun mä tulin sieltä kutosesta alas, koko vitoskerros, tiiäks, ihan vitus tengi sillä lailla, että joutui mennä tällaisia tengiä välillä. Tiiäks sä millä se hämäs niin kaikki mestat? Mä aloin, niin että mihin vittuun mä menen? Kato, se on se joka väli, mikä mahdollista. Ei ketään tuttu. Mä olin sillä lailla, että ei saatana. Vähän juoksin jotain rappusia alas. Sitten mä katsoin tällainen. Hei! Me saavuttiin nyt tänne Eestiin, ollaan Tallinnassa. Jes, just päästiin laivasta. Jes! Palataan astia, kun mä saan kaveran ladattua. Palataan lähinnä asti alle. Toi on ihan älytön, ei mitään järkeä. Mitä tämmöstä täällä Tallinnassa? Löysää paskaa. Joo, toi oli niin lähtikäsistä. Muistatko mä sanoin just tosta, että joo, et vittu kun tuon pumppaa, hyppää siihen alas, tulla ei. Ei kun toisen. Ei mun edestä ei mieli enää kenen. Noin vituttaa oikein. No me ollaan tää Viron puolella nyt täällä. Mikä tää kaupunkista? Mikä tää? En mä tiedä näin. Tallinnassa. Mä en oo ennen käynyt tää. Niin. Tultiin nyt kuitenkin vähän yrittää rullalautailla, kun mä halusin. Mikä oli tyhmä idea. Vittu et arsittaa. Ei se oo ees noin vaikee. Koska muutama keitto on maistunut, semmonen perse rokkari verkkiä olis idean, mut ei se tuu natsaa, ei se vaan tuu natsaa. No katos tätä läntäys. Banaa niin vähän siinä. Vitusti soraa. No mut se tippuu varmaan toivon mukaan, jos pääsee ikin näin pitkään, niin se tippuu johonkin tähän. Meillä tuli noseplontti. Meni vähän yli. Meillä on vähän jännittää. Tavaa. Persikin olemaan vähän hellä jo. Parkas. Vittu et arsittaa. Ei se oo ees noin vaikee. Kui hyvin sen oikein menee? Ei se mene hirveen hyvin. Hiekkaakin toi satanon käsi tähän. Sama vielä pari kertaa vielä oikeesti. Mä vaan haluaisin ländää. No, ländät sit. No, kolme korkeaa. Seuraava päin. Kippis. Rippas toi olkapää koti tuolla ketään vastaan. Oi vittu. Koko käsi taas.
tuli ihan kirjaimet, ihan vittu hyvää paikkaa. Ne nousee sieltä poikki. Se on periaatteessa pakko saada päällä. Oikeesti muutamaa turhaa tässä saatana tappanut itseään. Mä oon päällä, saatana ennen kuin sun pää oikein vittu. Tää on se jäätävää syket, niin kun te hetkekään hengitette edes, kun juostaa ylös rappuja, jos ei mene jakaa. Kyllä. Ai! Vittu! Vittu! Seuraa pölkkö! Nyt se menee. Pyrkkälä! Ai vittu, kato kaksi perä. Kato sitä. Sitten, toki on vähän kipää. Ei paljon kiinnosta, mä haluaisin tässä päällä. Ai! Ah! Tää oli lähellä. Tää oli aika lähellä. Kato! Tää siellä tohon näkee. Rengas. Noni, Viro pojaa auttamaan sieltä nyt. Jos se nyt kävi se... Tsäkää pyrkkölee, et siellä pystyt läntämään. Vittu hei, kato. Ostos reikä. Ei. Nyt se menee. No viimeksi se meni, mut... ei, niin ei luista vittu. Ai vittu! Se yhdessä saa vittu riittää. Mä sanoisin. Mä läntin sen yhden, mut kun toi sora flätti, niin vittu. Tää meidän asfalttivirillä ei kuitenkaan olisi toiminut. Nyt saa riittää oikeesti. Alkaa olemaan persekin niihellä. Katsotaan, että onks siellä jotain jälkiä tossa. Tuolla. Jossain tuolla. Tuolla. Ei. Ei. Ei alkaa kipeä oo. Eipä. Kyllä yhden vielä vetää. Yhden vai? Niin. Tää on viimeinen. Tuo sattuu käsi perse ja oi vittu, tänä on kännit. Tänä on kännit. Tänä on niin kännit. Kato! Ei siellä oo mitään reikää, eikä mitään herkkää alue. Eikö kaikki oo tosta letkästä? Ei mikään ei oo tosta letkästä. Mikään ei oo tosta just. Mut täytyy tehdä, että sattuu paikat on aika paljon. Eikö sattu? Nyt loppu, nyt kuluu persä pois. Tekis mieli poikki. Hyvä viitti. Se vaan vittuu. Joka viileä. Tuokaa joku pissi. Tää läntä se kerruu, tein liukunu. Ja soralle, ai ai. Pakko makaa jotenkin mahalla varmaan. Tää täällä poskuu, täällä persposkuu. Sano, onko sano oikeasti rehellisesti. Onko tossa jotain? Oh. Ei. No eipä. Älä kusat, se on nyt suoraan. Tottuu ainakin ihan vitusti. Ei siinä mitään. Tulee nyrkki nöyrää lujempaa, sano oikeasti. Oikeasti? No on siellä ehkä vähän haava. No niin, mä ajattelin, jos meinaa. Ei minun missään. Tuh, mennä. No niin, ja nyt lähdetään matkustamaan taas. Se oli Tallinna. Täällä haaroissa on sana muiden joukossa. Paisen ja Falle. Muolen sotilaita peräaukon ympäriltä. Ja sanon päivää oven. Kaffalle. Nyt me ollaan saavuttu Lavian puolella. Lavialla olla. Anteeksi nyt. Tota näin, millä ei ole enää mitään väliä. Ollaan, että Latvia 5 minuuttia tulee ensimmäinen Hese. Se kertoo paljon. Se kertoo paljon kuin paljon. Thank you.
Niin näette, ne hakkeli nukkuu tässä etupenkillä, se varmaan saa nukkua siinä koko yön. Mutta ei oo tosiaan, se olisi nyt kuules. Nightshotin paikka selvästi ei ole, hyvä se on. Se on nyt Jurmala. Tallinnasta saavutti juuri. Huomenna aamusta katsotaan heti tuo beach tuolta kuntoon. Oi oi, pistää petipaikka kuntoon, että käydään nukkumaan. Taas kaikki vaan tässä, kai tästä paistaa aurinko. Tosiaan kai se paistaa just tosta suunnasta heti aamusta. Se aurinko tosiaan tulee tuolta. Siellä se vetää ilman paitaa. Makuasennossa. No hyvä, että on hengi. Tavallaan. Juhi. Juhi, jammi. Moro. On hyvä meisseri. Sä kussu oksan tuolla passana. Tää kyllä heti tommonen. Heti aamusti. Vittu tommonen heti aamusti. No vittu ärsyttää heti aamusti. No vittu tommonen heti aamusti. No vittu me ollaan. Jurmala. Onko se joku hässyburger vaan? No. Mulla on ne raat käy, me ei oo missä. Eestisenä. Vittu saatana.